Niin, oo. No. Sieltä tulee taas lisää tommosia. Uudenlaisia vihollisia. Jaa, tää on niinku joku bossi. No, tällähän tää menee. Tästä ei. Hui. Toi varmaan kannattaa vaihtaa. Ai, ai saatana toi sattu. Hei. Ai, hei, nyt jumalauta, akka. Mikä Reaperi ootkaa. Ai, vittu mä kuolen tässä kohta. Ai, ei saatana. Ei perkele nyt oikeesti. Älä tee tommosia hienoja hyppyjä, kun ylöspäin. Hei. Missäköhän se oli? Olisiko se ollut ykkösistä? Tässä. Nyt käytetään tommonen. Jep, se nosti mun HP:ta. Tää vissi nostais enemmän. Ei oo mitään haju, mikä tuo on. Eikä mitään haju, mikä tää on. Niin ei äskellä päästä pois tuolla. Ai, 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 vittu! Hakkaa se! Hakkaa sitä saatana! Onneksi saa vissiin loputtomat kudit, niin ei tarvi välittää tuosta. Hei! Hei, ai, vittu, hakkaa sitä saatana! Voi jumaa, miten tää voi olla? Ei tätä voi mit... Vittu saatana. Restartti missiona, jees. Tota saa vittu millään hakaattua. Tai sille pitäis löytää joku niinku... oma temppu, mitä se hakataan. Mitä täällä nyt sitten on? Tissit. No, tää me ollaan katsottu jo. Hold 6 and press 2. Joo, se oli se holdi. Holdi. Sitten kun tietäis, että mikä toi kutonen ja kakkonen ja kolmonen ja nää on. Nyt toi tekee niinku jotain syöksyä tosta yhdessä napista, millä mä äsken pyörittelin tätä asetta. No pistää nämä tyypit tästä pinoon ja... Keja. Yritän keksiä jotain toinen ratkaisu sitten. Mä nauhoitan! Pois! Saatana. Mikä vois enää mennä huonommin? Bossilta turpa ja vielä keskeytys. Kun mikä tää sitten nauhoita. Se tässä vielä puuttuisikin. Tässä ei pysty liikkuu mihinkään suuntaan. Oh, temporary drive while holding right. Ja kun niin joo, siis... Siis jotenkin... En minä tiedä. Ai... Vittu kun on iskä ihan saatana lujaa.
En saisi niinku mitenkään niinku ottaa mitään damaakea. Jos mä nyt saisin tuo... Oi, älä siitä sitä ammu. En näe yhtään minä ammun. Noin, nyt osuu oikein se. Kumma ajattu kyllä, että kun... Oliko se sitten joku toinen nappi, mitä mä sitten viimeksi painoin? Ai, ei se kyllä ollut. No, nyt tulee sitten tää bossi. Ammutaan sen sitä tällä tavalla. Ai saatana! Hei! Mä en keksi mitään muuta vaihtoehtoa kuin tämä näin. Sitä hypätä. Noin. Ai, nyt tulee taas otettua. Niin, ja tämä hyppii aika... Hei, tuolla on muuten tuo. Kaukes se. Vital Star. Liiku. Niin joo, tää pysyy aika hyvin ilmassa, kun kun yrittää lyödä tai ampua tässä. Oi! Pysy loitulakka, mikä ootkaan. Ai! Hui saatana, kun melkein se aika. No, näin tää ainakin... Ai, vittu! Voisi yrittää pitää tähtäintä. Nyt... Ai, vittu saatana, helvetin perse! Vittu, ykköstä, äkkiä. Ja tuosta. Vittu, kun ei hyppää välilyönnistä siitä tähtää. Oi. No, tällä tää käy. Oi, vittu. Ei oo reilu tommonen teleporttailu. Noin. Mä en kyllä tuon lähelle vitti mennä. Ei voi muuta kuin ampua. Oi. Nyt se oli kyllä taas aika lähellä. Hoho. Jos mä nyt vaikka tän saisi mene toiselle suuntalle. Mä teen muuten tommosia pieniä kuperkeikkoja tässä välillä. Oi, sitten se oli lähellä. Yes, mä tein se. Huhuhuhuh. Kesti ehkä vähän liian pitkään, mutta... Kun aseella on mun... Aseet ei vissiin niin hirveen paljon tehokkaammat kuin noi... Miekka, mutta... Minä en naamani pistä tuon lähelle.